Oikein hyvää huomenta, rakkaat katsojat. Ja voisiko sanoa, että oikein hyvää syksyistä huomenta. Nimittäin ensimmäinen aamu, kun auto varotti jo siitä, että tiet voi olla liukkaat. Aika uskomaton juttu, kun justiinsa tyyliin helteestä toivottu, niin sitten yhtäkkiä tuleekin jo nämä sumuiset syksyiset aamut. Niin kuin näette, niin upean näköistä ja syksyisen näköistä. Mutta hei, pitemmittä puheitta mennään tämän päivän aiheeseen, mikä on ihan mielenkiintoinen ja vähän jännittävä. Nimittäin kuhakauden aloitus. Ja tänään haetaan pyydyksiä vähän kyytiin, haetaan vähän jo kalatankkia valmiuteen ja lähdetään tonne lammelle virittämään pyydykset. Katsotaan samalla noin vanhat pyydykset kuntoon. Pikapaikataan vähän niitä ja tsekataan, että kaikki on ok niissä. Mutta sitten asennellaan ne sinne lammelle ja ollaan valmiita starttaamaan pyyntikausi. Aika makea fiilis. Ja pienen lisämausteen tuo tietenkin se, että mun viime syksy ystävä on kuulemma lähestynyt aluetta, eli pitää olla pusikossa varuillaan ja vaikka välillä vislata pieni palladi. Mutta eiköhän me mennä Otsoa sen enempää pelkäämättä, niin lähdetään hommiin. Siinä sitä on kuormaa taas. Näin se menee vanhalla ohjeella, että sit on huonosti. Joo. No niin, siellä on meidän pyydykset lavalla nyt, niin aletaan purkuhommiin. Antaa sen kuvata siinä. Editoijakaverille voisit sanoa, että niin plurraa kaikki puheet. No kyllä se tietysti. Tää on niinku... Tää on sulku. Joo. Tää on sikäli ihan hyvä verkko, että tää on aika väkevää kamaa. Tai paksua tää. On tossa jotain reikiä. Koska tää tehdään niin kuin ammattilaiset sen tekee, niin mulla on nippusiteet tässä. Haluat sä ottaa taskuun näitä vähän? No voi mulla ojentaa. No vittu. Eikä ei muuten sun töistä ei tule mitään, kun ojentaa. 4 kappaletta. Mä te voi vastauttaa. Kiitos. En tiedä miten paljon tällaisella nyt on sitten taas merkitystä. Kai se aika hyvin tonne laskeutuu joka tapauksessa. Kuka sulle tekee sitä paunetta? Seppo. Missä se on? Tai tulee tekemään. Se on kuhmolainen kundi, mikä asuu Turussa. Mikä se on? Seppo. Onko se semmonen pieni kaveri? No nyt täytyy sanoa, että no jos nyt saisin veikata, niin on, kun se on kuhmolainen. Siellähän ne on sellaisia lyhyelläntiä. Kyllä mäkin oon hoitanut. Juu.
kyllä rannan kautta lähtee vielä. Muuten on läpimärkä. Joo, ei. Siirrytäänkö sivuun nyt vaan vai viiäänkö jo suoraan? Otetaanko siihen ja yläpuoli on tuo, niin saadaan vaikka peräkoukkuun kiinni se peränarvi. Tietenkin, se tulee perään. Totta kai. Mihis muualle? Pistetäänkö se kuitenkin sitten ihan jostain tästä, niin noin. Nää kun pestiin silloin, niin tässä on yllättävän hyvin pysynyt loitolla noi pölyt ja vaan. No joo. Se jeesas aika saatanasti. Onhan se niinku ihan kohtuullinen. Oh. Pikkanen pölly, mut se kuulunee asiaan. Ota vähän sinne tonne päin vaikka, niin saa sen aukeamaan helpommin. Mä teen sellaisen silmänkääntötempun, jotta tuotantomme olisi mahdollisimman laadukas. No niin, nyt tässä on idea semmonen, että käydään nämä kaikki potkut läpi ja korjataan reijät. Se on varmaan se vanha kala, kun kiinnostelee. Tää karhu. Niin. Otso on kuulemma tullut tänne päin. Muistuta mua muuten, että laitetaan tohon riistakameraan uudet patterit ja sen vois vähän uudelleen asemoida tohon paremmin näyttämään tätä pyydystä. Saapahan sit ainakin todisteaineistoa tuon viranomaisille. Nyt mun pitää sulta kysyä, mä oon niin huono verkkomies, että miten solmuväli siis, onko se niinku, eihän se oo tän timantin kärjestä kärkeä, vaan toi niinku toi ihan solmujen väli. Niin. Sehän oli ennen jotenkin muuten, mutta se meni niin monimutkaiseksi. Nyt tää on mennyt. Niin just. Mut se on niinku toi yksi kantti aina. Juu. Joo. Pitää kohta ottaa muutama valokuva tästä ja mitata toi solmu pesästä ja tästä sivuista. Hei, kysymys. Eilen näin ihan uskomattoman jutun. Oli semmonen perusrekka-auto. Sillä oli semmonen, missä kuljetaan vaikka hiekkaa. Semmonen perälava aukeava. Semmonen. Juu. Niin sit se veti, sillä oli peräkärry siinä tiesivussa. Tai se, mikä se nyt on, se lavetti siellä tiesivussa. Niin siinä oli semmonen ehkä kokoa pienempi kippo kyyvissä. Niin se peruutti siihen, se kundi siihen perään. Ja sit se veti jollain vaijerilla sen sinne toisen sisään. Mikäs systeemi se sellainen? Helvetin näppärä. Eli se on semmonen kasetti, mistä sä aina puhut. Joo. Sehän oli hieno vähe. Jäin oikein kattelemaan. En ole ikinä nähnyt tollaita. Joo. Kysyä, että Mikä siinä on niinku idea tavallaan? No kun eihän sillä kärryllä pääse kippaamaan sinne kohteeseen kuitenkaan. Niin sitten se on helpompi. Niin se otetaan siihen ja sit silläkin. Okei. Se oli aika makea. Siinä ei montaa sekuntia mennyt, kun se tempasi sen. Sehän on automaattina, että se vetää semmonen ketjusen sinne. Tai sitten semmonen letkukasetti, että se... No se oli, se kaveri oli siellä kabiinissa ja se vaan peruutti, että rysäyttiin.
Nyt on kunnolla juttu. No niin. Taas. Siis sä alat puhumaan nyt vissusta. Tää ihan kuulostaa nyt siltä. Mulla on sulle muutama olut. Älä murehdi. No niin. Ja parhaassa tapauksessa 3, jos sulla on pakko saada 3. Mä budjetoin itselleni yhden. Mä edes aloitan ilman määrä. Niin. Mutta niin, hei, ei sun sattu tos On. mitään. Mitta? Niin, rullamittaa. Joo. Nyt kun taas tässä katot auki, niin vois ottaa ne Siis tämmönen lyhyt, siis normaali ihan tämmönen rullamitta, että sais vähän tän pyydyksen spekseen. Reilu 20 sen. Niin on, välttämä. Mikäs tässä on toi? Tää väli olisi 3,3 ja tää olisi 4,3. Niin tää on se ylempi. Joo. Ei kun tää on alempi. Tää on alempi. Tosin nyt tässä, tää on ollut vähän niinku varmistuspyydyksenä. Mitenhän, se aukeaa sit kun näkee ton toisen, kun siinä on joku logiikka. Tossa on vissiin etupesä. Niin. Ja oliko niin, että se on Kato, yritetään katsoa tää solmuväli. Oisko 5 milliä? Sä pärjäät ilman silmälaseja ja mä en pärjää. Tästä vaikka tuosta 3. Mä veikkaisin 6 kyllä, mutta... Niin, tossa on 5 milliä tossa toisessa. Toi on 3 5 ja toi on 6. ottaa ylöspäin. Niin. No laitetaan, että solmu pesässä. Mutta ei se kyllä oikeastaan kuhalla voi olla. Ei voi. No se on ihan sama. Se on sama. Tässä Tää on on varmaan... sievempää kyllä tää. Niin kuin tossa toisessa. Sikäli tää olisi kyllä parempi olla ylhäällä. Ei mut siis tarkoitan nää. Niin siis ulkoa, joo. Näähän on paljon köykästä. Ja otetaan vielä toi suunielu, tai nielun pituus, niin se on silmällä katsottuun 2 metriä. 2,5. Silmämittari vai? Se riippuu mistä silmästä. Otetaan tosta ekasta kehästä. 2,30, mutta se saa olla kyllä niinku helppo 3 metriäkin. No juu, mitä haittaa. Tällaisia niinku kuhamentäviä reikiä 10 tässä. Hyttyset saatto löytää meidät nyt. Onkohan ne karhuhyttysiä, että on merkki siitä, että karhu on lähellä. Kyllä. Ootko muuten löytänyt yhtään hirvikärpästä tänä vuonna? Nyt kun noin aistikkaasti kysyit, niin väittäisin, että en. En mäkään. Mä suorastaan vähän järkytyin, kun mä olin viikko sitten torstaina niin Sienessä semmoisessa paikassa, että siellä on yleensä ollut tosi paha olla niin kärpästen takia, niin ei yhtään ainoata kappale. Sä katsoit tän puolen. Ihme. No hyvin vähän, mutta kun Tossa voi olla, että kun sen katsoo uudestaan, niin löytää sieltä reiä. löytyy yksi. Pitäis mahdottomana lankaa. Ihmeen vähän muuten on semmoista jyrsiä tukoa. Juola muuten no joo, siitäkin on, mutta tyssykin. Niin on. Mennään luulisin, Se että menee kun sellainen kalaharjua niinku... jää aina vähän kuitenkin. Joo. Se menee sukkana läpi. Mennään tossa jossain. Se on eri asia, kun jos menee sukkasuraa läpi. Siinä on joku iso jalka mennyt. Olisiko se idea, jos kääntäisi ensin veneen, että nostaisi tän siihen kerran? Sekin on. Sä et on niin tyhmä, millä mä näytän. No niin, nyt on saatu pyydys paikattua ja pistetään se kasaan ja niin sanotusti asennusmoodiin. Hieno pyydys, niin saa tulla sitten karhu repimään taas.
Pystyykö se tämmöisiä näin hyvin paikattuun? Se voi olla, että nippuside käy sen kynteen ja ne katkee ja se lähtee karkuun. Mites oot sä moottorimiehenä? Vedäkö se ensin? Niin moottori. Ota se siltä puolelta, mä otan akku tästä. Onkin hyvä, että akku on täynnä. Joo, mä ajattelin, kun mä oon niin paljon vahvempi, niin... Niin, ja kokonaispainon kannalla. Niin. Laitettiin muuten eilen kun tässä tänä syksynä, niin potkuri siihen 10-heppaseen tohatsuun, millä on niitetty. Joo. Niin aika hauska, kun se kuluu, kun mennään matalassa koko ajan. Niin se raapii jatkuvasti. Ja aina se ottaa kiinni johonkin, vaikkei pohjaa välttämättä, mutta sitten on sänkeä tai jotain. Niin. Niin yli sentti puuttuu lavoista. Niin mä katsoin, kun sehän oli aika sileenä se. Aika kova kulutus kyllä. No niin. Vanha vehti. Mietin, että laitetaan se pyydys sellainen, että me tiputaan sen sitten keulaan. Jätetään se niinku, että mä istun tossa keskipenkillä. Mitä sä huutelet täällä? Mitä? Se, että entäs sitten? Et sä nyt jo ratkaisut tän ongelman, että alakuolema osaksi. Joo. Niin, että aloitetaanko kalastus vai ei? No aloitetaan sikäli, että jätetään yläpyydys auki. Laitetaan pyydysten väliin tonne mutkaan niitä sulkuverkkoja. Joo. Sellainen voisi aloittaa. Joo, eli toisin sanoen, että tää kannattaa nyt virittää. Joo, kyllä. Eli tää oli nyt... Joku repeimä muuten toi. No se on ihan jossain päädyssä. Se on pohjassa. Niin ja se on... Ei, Juu. se tuu edes varmaan. Eli nyt me pitää niinku viettää niin, että käännytään näin päin. Veneen keulalle. Siirretään kuvausstudio vähän. No niin. No niin, tästähän ei tiedä sit kuka. No tämähän on just toi jo pohja. Käännetäänkö näin, niin saadaan se auki. Tässä on varmaan joku ylimääräinen verkkokin päällä. Tämähän on se nuotta. No perkele. Siinä se on. Ilman, että on muuten paikka. Niin. Tällä mä en nyt tehdä mitään. No löytyypä tämäkin. Ei, se on muuten aitaverkko. Pitäisi olla irrallinen. No nyt tää selittää, miksi tää oli näin raskas. Tää on muuten ihan helvetin paljon paskasempikin. Muutenkin aivan paskana. Tätä ei oo päästy. Ei vai? Ilmeisesti ei. Vähän vaikuttaisi sinne. Niin, tää onkin nostettu, kato Siikalammesta viimeksi. Kiinni. Tää on kaikin puolin nyt vähän
Ei kun noin. Joo, toi lähtikin. Tätä ei viitti kyllä ehkä varmistavaksi pyydykseksi laittaa. Yksinielunenhan se on tämäkin. Se on ainoa, toi on ollut siis nyt, no nyt nää alkaa palat loksahtele kohdalle ja toi, mikä sulle lähtee, se on ollut Siikalammella siellä selällä. Tää on ollut siinä kanavassa. Niin no. Kuha viihtyy kristallikirkkaan. Onks tässä jopa vielä pienempi tää silmä? Ehkä tää just sen takia käykin hyvin sinne ylälle. Toisaalta jos tää laittais alemmas, niin sehän lajittelis, kato. Suuremmat kalat alas ja pienemmät ylös. No sekin. Ois asiakkaalle helppo ottaa. Se varmaan, että ei näistä irtoa mitään mikromuovia tuonne vesistöön. Nää on mikromuovivapaat. Mä tarkastin se myyjältä. No sit. Muuten kalankasvattajan etiikka, miten kärsii. Nää on meinaa kalankasvatuksia kehitetyt nippusiteet. Niitähän meilläkin ainoastaan käytetään. Joo. Ei tulis mieleenkään käyttää mitään muuta. Kyllä se uusi pyydys ensi syksyyn niin tekee ihan hyvää. On pakko kalankasvatuspuolella saada jotain poistoja, ettei kaikki ne verottaa. Saatatti pikkureikää täällä. Vetää 400 aidat vaikka se ei. Näissä tosissaan niinku jyrsiä vahinkoja, ne on nollassa. Se on ihme, nimittäin niitä kyllä on vaikka. Niin. Tossa on yksi. Muuten näyttää helvetin hyvältä. No, Silloin kato joku sulka tuossa, mitä ne haluaa. Ai voi. Niin, sehän se on. Hei, se on vähän niinku hänessä. Nyt meille jäi vielä nippareita siihen viimeiseenkin muutama. All right. Se on siinä. No niin, nyt on pyydykset korjattu ja seuraavia hommia siellä taustalla sahataan aisoja tonne pyydyksen reunaan ja nyt sitten lähdetään näitä juttuja virittelemään. Uudet patterit sisään ja tehtiin tossa parempi näkymä tänne pusikkoon. Mikä mulla on nyt visio tässä, niin se, että meidän suurin ongelma viime syksynä oli tuolla. Eli tohon tulee yksi pyydys
eteen, jossa sitten se karhu tykkää temmeltää. Siinä on kiva ranta Otson tulla touhuumaan. Niin siihen nyt pistetään kamera kuvaamaan ja toivotaan tietysti, ettei se nyt enää eksyisi tänne, mutta kaiken varalle niin viritetään tää tohon puuhun kiinni. Katsotaan mitä tästä tulee. Tsekataan vielä, että offi on good signal vihreä. No niin, hyvä. Sitten isketään se tohon samaan paikkaan kiinni, missä on ollutkin. Tohon kun kirrataan ja nyt katsotaan kännykällä, mitä se meille kertoo. Vai kertooko mitään? Mun tuurilla se ei kerro mitään. Tuonne. Noniin. Kyllä sen, no nyt tässä. Katsotaan vielä reagoiko se tohon, jos mä vähän heiluttelen kättä tossa. Vielä ei mitään. Kyllä tossa vähän aikaa otsat temmeltä. No nyt tuli kuva. Katsotaan. Se on aika hyvä. Se on aika hyvä. Nyt se kuvaa suoraan pyydykselle. Mennään tällä. Littipeukku tuohon. Kyllä mä taas sanon, jos senkaan ongelmia tänä syksyn tulee, niin voi helvetti. Viime syksystä tuli kyllä sellaiset tappiot. Tai jäi saamatta, että emme toivo sen toistuvan. Se on nyt siinä. Lähdetään laskee pyydys. Nyt on pyydykset asennettu veteen ja sulkuverkot laitettu ja nyt ollaan taas H-hetki koittanut, eli makkaranuotio. Mut mäpä näytän, saatiin tossa vähän äsken malliksi muutamia kaloja tossa, niin katsotaan vähän minkälaisia sieltä tuli. Eli siinä. Nyt näette tän skaalan kun tsiikaatte, niin otetaan vielä tälleen päin. Herkkäsilmäisemmätkin tajuaa missä senteissä mennään, mutta isoin huitelee jo 20 senttiä. Se on jo kannipaalilukemissa, ei mikään kovin positiivinen tulos. Tässä on niinku se kala, mitä lähdetään hakemaan tuolta, että tommonen 8 sentin kala. Eli onpa se nyt likaisia. Tätä haetaan. Tämmöstä kalaa ei haeta. Se minkä takia nyt näin isoa kalaa ei haeta, niin meinaa sitä, että meillä on, jos se pääjoukko on tollasta, niin tietää melkein, että meillä on aika harva parvi tuolla. Ja kalaa on saanut sitten, tai per kala niin ravintoa on riittänyt, eli pääluku on pieni. Tossa on tommonen välimallin kala. Se nyt on ihan ok vielä, mutta tälle lammelle niin kala on ehkä ihan valitettavasti napsun nyt niin kuin liian iso. Tossa on 3 hyvää, 3 pikkasen huonoa. Mutta nämä voi olla tällaiset kalat, ne on kannipaaleja ja menestyneet sit vähän paremmin tuolla taistossa, mutta otetaan keskipituus noista ja ihmetellään sit lisää. Ensimmäinen kala oli 85 ja toinen on 78. Se on niinku, tässä on semmonen kala, mitä nyt haetaan. Tuntuu tyhmälle varmaan, että sen pitäisi olla vähän tommonen pienempi, mutta tämän lamme metkut tietäen, niin semmonen 9 senttiä huiteleva kala, niin se on too much. Plus 82. Nyt lähdetään tälle jättiläisosastolle sitten.
11,4. Aikamoinen. Oletetaan, että tässä on kannipaali nyt kyseessä. Nämä on pikkasen hämmentäviä ehkä nämä. Sitten taas tämmöiset 10 sentin. 95 milliä. Mitä kaloja noin nyt sitten on? Nämä viittaisi niinku siihen parven pienuuteen. Viimeinen 90. Aika valtava. 544. Meillä oli 5 kalaa. Ei kun 6 kalaa. 90 milliä keskipituus. 90 milliä. Se on aika paljon. Joo. Jännä, kun tässä on 3 kalaa on niinku isoja ja 3 kalaa on sitä, mitä haetaan. Jos ne on tyttöjä. Niin. Vähän miettelijäksi vetää. Katsotaan, mihin tää nyt johtaa. Tietysti täytyy myös muistaa se, että nyt otos on niinku lähestulkoon naurettavan pieni. Että nyt jos tohon saatais vaikka 30 kalaa, niin se alkaisi olemaan siellä niinku jo vähän luotettavammassa päässä. Toki viralliset mittaukset tehdään sitten isoilla määrillä, mutta näin niinku suuntaan antavasti. Mutta tavoitekala kun on siellä, nyt on lämmin kesä, ehkä se on jossain siellä 82 milliä tässä kohtaa vuotta. 8 milliä ollaan nyt liian isossa kalassa keskipituudella. Mutta toivotaan parasta. Eikös tässä olla nyt päivä kohokohdassa taas kiinni? Kyllä se. Ja toi kalaruoka niin olisi kiinnostanutkaan, että tähän se on tämmönen kunnon lenkki kuitenkin. Kyllä, se pitää. Vihanne. Juu, pitää miehen tiellä. Tai meidät Lammenrannassa. Eikö se vanha sanontakin ole, että lenkki pitää miehen Lammenrannassa? Niin, ja varsinkin pois tieltä. Niin, just näin. Nyt oli punainen. Nyt on joku apinasuodatin ihan selvästi. Joo. Ja Ei näy. joku karvanaama tuolla. No niin. Nyt se nauhoittaa, niin Vähän niin kuin talvisota elokuvassa yhtä. Joo. Tolle täytyy kyllä jotain tehdä tolle liitännälle. Mä käyn tossa ylhäällä vähän sun mieliksi, niin tosta niin vähän kopisuttelen tänne ja näet mitä tehokasta se voi parhaimmillaan olla. Kun ne paistat jalkoja, niin se vaikuttaa sellaiselta lässähdykseltä enemmän kuin kopista. No sekin on totta, mut mulla tähän kato Kalakasvattajaliiton suosima keino. Näin. Tää karkottaa kalat ja karhut. Sitten siinä on hyvä puoli se, että molemmat menee pyydyksi. Ei olisi äiti uskonut, että mulla on tulevaisuus elokuva-alalla. Tässä kyllä kirjoitetaan nyt historiaa ja tehdään aika varmaan Oskareita voittaa tää leffa. Tän tyylin saa kopioida kuka vaan kalakasvattaja. Olen otettu. Nyt toivotaan, että ei tule pelkästään jättikuha. Tai toivotaan, että tulisi joku kuha. Jes, eka on pieni.
Laitetaan kuha taskuun. Se selvii märästaskus puoli tuntia. Täällähän on lisää kalaa. Ai. Joo. Ei oo taskut täynnä massia, mutta on taskut täynnä kuhaa. Se on 4 kalaa puoleen tuntiin, niin siitä voit laskea, missä ollaan marraskuussa. Joo, sitä kävin nyt miettimään, että pitäisikö mun saman tien kiristää myös Vai meneekö pelkillä kohoilla? Mä otan pikkusen kirraan tuota. Siellä se pato kohisee alapuolella. Enpä ois uskonut viime vuonna, kun harkittiin tätä elokuvauraa, että mulla on oikeesti täällä syksyllä oma kuvaajakin. Joo, vielä kun sais ohjaajan jostain. Niin. Ohjaajan ja ohjeita. Sit hanaa. Vittu, tää on kyllä aina huteraa touhu. No niin. Nyt otetaan vielä uusinta mittaus. Saatiin tosta alapaunetista ja sinne oli uinut kuhia, niin lyhyessä ajassa, niin otetaan näistä nyt elävänä näyte. 76 milliä ensimmäinen. 75. Toinen. 90. No joo, vähän yli. Pikkasen väri. 74. Plus 74. Nyt on niinku täydellinen koko näissä kaloissa. Keskipituus 78,75 eli 79 milliä, mikä on tämän lammen täydellinen keskiarvo. Ja ehkä nyt peilaten aikaisempiin mittakaloihin, niin tekis mieli sanoa, että kun nämä on alle 80, niin pääjoukko ehkä asettuu sinne 7, 9, 80 akselille, mikä olisi taas sitten erinomainen tulos ja joo, nyt mulle heräsi taas vähän semmonen pieni fiilis, että tästä voi tullakin vielä jotain. Mä käyn palauttaa kalat nyt takaisin. Sinne lähti iloisesti uimaan. Jätetään haavit tohon. Putsataan paskat. No siellä oli yksi kala vielä. Tää on sitä edellistä satsia. Löytyi vielä tuolta vedensäästä. Tosta kun otetaan, niin 74 milliä. Se tiputtaa sitä aiempaa 90 johonkin 88. Allekin jopa 87. Okei,
pitämättä puhetta. Tämmönen kuvio tällä kertaa. Täytyy olla tyytyväinen. Ensinnäkin paikattiin pyydykset. Käytiin kaikki läpi, reijät korjattu. Asennettiin pyydykset. Mikä on tosi positiivinen juttu, niin lammessa on ihan sikana vettä. Ei oo ääriä myötä täynnä, mutta ei oo kaukanakaan. Ja se tarkoittaa sitä, että niillä on tilaa kasvaa siellä. Ja tietysti nuo isot kalat niin vähän peilaa myös siihen niin kuin vesitilavuuteen totta kai. Niillä on aina enemmän ruokaa kuin enemmän vettä. Ja nyt tein sellaisen päätöksen, että nyt ehkä ensimmäinen viikko niin ton padon kautta niin tiputellaan pelkästään vesiä. Mulla on sulkuverkko siellä ylhäällä yläpyydyksen edessä. Ja se blokkaa nyt sen pääjoukon tuolta. Nämä 2 pyydystä nyt ottaa sit sen niin sanotun karkulaisen tai salakanavassa viihtyvän kalan kiinni. Ja ne on ihan satunnaisia. Tästä saadaan nyt ehkä joku 20 kiloa kalaa tälleen näin niin kuin nollapanoksella veikkaisin näin. Ja viikonpäivät nyt tiputellaan vaan vesiä pois. Sitten pyydykset asettuu vähän paremmin pohjaan, niin uskaltaa sitten ottaa vähän sulkuverkkoa pois ja uskaltaa käydä pyytää sellainen niin kuin tosi tarkoituksella. Mutta se on vielä viimeiset lounasmakkarat mentävä syömään ja kiitettävä tällä erää. Kiva kun olit messissä. Sanoitko säkin Antti moikka katsojille? Sä oot jo tuttu näyttelijä tässä. Eikä tästä ollut ollenkaan vaivaa. Joo. Niin me lähdetään vetämään makkarat ja ehkä hörpätään yhdet oluet, niin näihin tunnelmiin. Kiva kun olit mukana, moi!